Hello ja tervetuloa tähän uudelle videolle. Kello on tällä hetkellä 8, mä oon menossa töihin. Ja tänään on 17. päivä 6. eli mun syntymäpäivä. Täytän tosiaan tänään 21 vuotta. Vasta. Nyt ajetaan kahville työntekijä oottelemaan siellä. Mikä tuolla on? Meille tuli täksi päiväksi Karjalan piirakko tilaus, joten mä alan nyt tekemään sitä. Mä eilen keitin jo puuron valmiiksi ja nyt mä alan sitten tekemään sitä pohjaa myös. Tässä nyt on ensimmäinen. Eiköhän se tästä parane. Tulin kotiin hetkeksi lepäämään Jaakobin Joensuussa lasten kanssa. Varmaan tulossa kohta tänne. Meillä on tänään alkaa 6:00 About You live, jota meidän pitää mennä pitämään, joten mä hetken makaan sängyssä ja sen jälkeen pitää alkaa freesautua ja laittaa hiukset, käy suihkus sun muuta. Niin. Nyt on oiva hetki ottaa vähän lepoa. Jakob tuli tosiaan lasten kanssa kotiin, Iisa alkoi päiväunille ja mä kerkisin käydä jo suihkussakin. Bruno vaan konttailee. Tää mä en muista, onko mä edes, tai ollaanko me kerrottu teille, että Bruno osaa jo kontata. Hyvä. Alkaa olla meikit. No mäkin ostan Ritalle synttärilahjan ja nyt katsotaan. Mä annan sen nyt Ritalle mitään tietoa, mikä tää voi olla. Oota. No niin, koita arvata, mikä tää on. Mä luulen, että se on koru. Koru? Koru. No. No yritä arvata. Anna nyt. Se on... kampa. Kampa! En minä tiiä! Ei mulla ole oikeesti mitään kärryä. Ootsä nähdä? No. Ole hyvä, hyvää syntymäpäivää. Sellainen. That is what I need. Bruno, sinä et saanut, kun sinä sitä hymyilee tuolla niin leveästi. Eikä Bruno oli oikeesti ostamassa. Sellainen. Next day. Ja tullaan käymään kahvilassa. Oltiin eilen siis tosiaan viettämässä mun synttäreitä. Ja kuten huomaa, mulla on ääni ihan lähtenyt. Koska on laulanut niin paljon. Mutta tultiin nyt täällä kahvilas käymään, tsekkaa vähän mikä täällä on meininki. Täällä on ihan sikana porukkaa, täällä on hässäkkää. Tänne on tulossa kohta mökkiläisiä, pitäis käydä siivoon mökitkin. Kaikki mökit on koko ajan ihan täynnä. Me ollaan kerrottu hirveästi kuvailla.
Ei, eilen jäi aivan kesken siinä vaiheessa, kun lähti viettää iltaa, mutta jatketaan siitä sitten. Tää on hauskaa, kun vauvat tulee niin tunnistaa ikätään niin saa. Meillä on täällä vieraita, Mandi ja Elsa. Nyt on maanantai ja juhannusviikko on tämä viikko. Huhhuh. Tuntuu ihan hullulta. Rita on ollut aamun töissä kahvilassa, kello on 12 ja mä olin tässä ehkä tunnin vähän auttelemassa Ritaa ja meillä aloitti tänään uusi työntekijä myöskin. Niin Rita vähän niinku kouluttaa tuolla kahvilassa tällä hetkellä. Mä en tykkää tästä lippiksestä. Mutta ihan sairaan hauska viikonloppu oli takana. Meillä sattui ja tapahtui siellä kaiken näköistä, että oli sisaruksia käymässä, juhlittiin Ritaa synttäreitä. Oli superkiire, mä en tiedä niin kuin, miten siellä oli niin kiire, että meillä oli koko ajan autoja piha täynnä. Meillä loppui kaikki tuotteetkin monta kertaa ja jouduttiin niin kuin hätävaraa ja suunnitelmia aina tekemään päivän aikana. Mut nyt mä oon ajamassa Tukkuun. Meillä on siis tulossa tällä hetkellä Tukku-tilaus kahvilaan. Niin kuin rekallinen, jäätelöitä, limppareita, ranskalaisia. Kun on ollut vähän kiire, niin muitakin tuotteita on kerennyt loppua. No, koska tilaus pitää aina viikkoa aiemmin tehdä, niin mä lähdin nytten siis Tukkuun ajelemaan. Mä käyn ostaa sieltä perusjuttuja tonne, koska tää viikko tulee olemaan todella kiireinen. Tuli nyt ensimmäisenä tänne Prismaan. Mun pitää käydä ostaa muutamat lakanat mökkeihin, koska meillä on koko ajan loppu. Ja meillä on hävinnyt viime kesän lakanoit jonnekin. Maksoin tossa äsken autossa vielä laskuja ennen kuin tuli tänne kauppaan, koska mä oon unohtanut maksaa. Nyt ne on hoidettu, check, niin ei tarvi enää stressata. Mä ostin ihan reilusti näitä tyynliinää, pussilakanoita, aluslakanoita lisää, koska mulla on Ritan kalta vähän pulassa. Meillä on vaan aina loppunut kesken, kun tulee aina kolme mökkiä täyteen, sitten pitää käydä siivoamassa, tulee seuraavan päivänä uudet mökkiläiset aina. Niin siinä tulee vähän kiire pestä lakanoita koko ajan. Meillä on siis paljon lakanoita, mutta me ei keretä sillä tahdilla pestä niitä, niin meidän on pakko ostaa siis lisää. Tuli täällä käymään vielä hakemassa lampaille. Piti käydä vain ainoastaan metrotukussa. No jotenkin vaan mä koko ajan keksin, että aina mun pitää käydä siellä. Ei ollut tarkoitus oikeesti tulla käymään näin monessa eri paikassa. Nyt on maksettu, niin pitää ajaa tonne autolle tonne takavarastolle hakemaan 60 kiloa ruokaa. Siellä on toki siis tuorettakin heinää ja tällaista mitä ne vetää, mutta mä ajattelin, että kun mä juttelin yhden lammaspiten kanssa, että kannattaa olla lisänä niin kuin siis rehukauraa uhasta. Niin nytten mä kävin hakemassa, testataan. Meillä on ollut sen aitauksen kanssa todella isoja ongelmia. Eli lampaiden kanssa. Mä oon juossut tässä viimeisen 3 päivän aikana yhden maratonin ainakin. Sieltä ei ole ruuat vielä loppunut sit aitauksesta, mutta ne lampaat yhden kerran oppi lähtemään ulos sieltä aitauksesta. Aitaus oli aika huono, koska me siis palkattiin ulkopuolisia ihmisiä tekemään se aitaus. Meillä ei ollut aikaa. He maksettiin sit tosi paljon. Ja yhden kerran joku asiakas oli jättänyt portin auki, vaikka ei saa koskea porttiin. Niin sitten lampaat näki, se oli ollut 3 tuntia se portti auki ja ne pääsi sitä portin kautta ulos. Sitten mä kävin ajamassa lampaat takaisin sinne aitaukseen. Ja sitten ne sen jälkeen vaan niin kuin meni sen aitauksen ali, läpi, yli. Ja me oltiin vaan silleen, että me ollaan ihan pulassa, meillä soi koko ajan puhelin, naapurit soittelee, että hei, teidän lampaat on täällä meidän kukkapenkillä syömässä kukkia. Ja totta kai me ollaan ihan silleen, että ei voi olla mahdollista, kun ne on minun ja Ritan vastuulla lampaat. Ja se on todella vaarallista, että lampaat karkaa. Mä kävin 4 aikaan yölläkin ajamassa lampaita takas aitaukseen. Ja isä pelasti meidät, se tuli eilen auttamaan meitä ja se teki sähköt laittoi niihin aitauksiin. Eli jos yrittää päästä karkuun, niin saa sähköiskun. Joka pitäisi olla lampaiden aita. Mikä sen nimi on? Paimen aita tai joku tommonen. Mä en muista sen virallista nimeä. Nyt ne on ollut siellä eilispäivästä asti ne sähköt. Lampaat ei oo karannut. Täydellistä. Next stop on sinne.
Nyt tulee aika isot ostokset, joten mä en tuu nyt kuvaamaan, koska mulla on vähän aikataulukin tässä. Tässä on nyt tällaisia ostoksia. Nämä maksaa 500 € yhteensä. Rasvaa, käsipipperi, vessapaperia oikeastaan. Ja se pikkujuttuja, ketsuppisnappia, vähän tällaista maitoa, kurkkusalaattia. Sitten vielä vähän tuolla. Mä käyn vielä uuden kierroksen heittämässä. No niin, ostokset tehty ja nyt mä lähden ajelemaan kohti kahvilaa. Yhteensä maksaa tämä reissu mulle 800 €. Oikeastaan 950 € plus bensat. Ja sit meille tuli tänään vielä rekkalastille jäätelöitä ja limppareita ja tällaisia, ne maksoi tonnin. 1200 ehkä. Eli tämä päivä on maksanut minulle ja Ritalle, tai no meidän yritykselle, en tiedä, yli 2000. Plus lastenhoitaja, plus työntekijä. Kun monelle kysyy, mä unohan kertoa paljon on maksanut ne jutut. Voin sanoa, että rasvakeittimen rasvojen vaihto on mun semmonen juttu, mitä mä vihaan maailman eniten. Täällä piti luututa ja ottaa rasvanpoistoaineen lattiat ja kaikki. Mä käyn vielä, missä on rasvat tonne paikkaan, mistä ne vie hävitettäväksi. Tää päivä on oikeastaan ollut semmoista ennakointia tulevaan viikkoon. Nyt on siis maanantai, Ritakin on leipo 7 tuntia tänään valmiiksi. Kaiken näköisiä juttuja, niinku pakkasen joitain juttuja valmiiksi, esimerkiksi baakeleita. Ettei niitä tarvi joka aamu tehdä 50 tyyppisesti. Mä vaihan pesukoneeseen nuo nesteet. Tuohon vaihan nuo jutut. Nää on tosi työläät hommia, niinku tollaset. Ja sit mä vaihoin ton pullosäkin tosta pois. Siivosin varaston, ei oo vielä putsattu tai niinku pintaa pyyhitty. Mutta joo, tätä on vähän siivoiltu ja laiteltu, järjestelty ja viety kaikkea pulloja, siis noita lippareita yläkerran varastoon ennemmin kuin tässä. Hyllyjä on täytellyt täällä myöskin, limpparikaappia. Ja tänään tuli myös jäätelötilaus. Nyt on täyspakkanen taas. Tervetuloa tähän uuteen päivään. Ja mä tulin nyt iltavuoroon, Rita on täällä näköjään. Mä teen omia some työtä. Työjuttuja. Lapset on hoitajan luona, tai hoitaja on meillä tällä hetkellä, niin me oltiin Ritan kanssa aiemmin jo kuvailemassa ja käytiin treffeillä tuossa lähihuoltoasemalla syömässä. Burgerit. Se oli meidän treffit. No joo. Mut joo, nyt mä lähden puhdistamaan vähän pöytiä. Mä oon puhdistanut jo puolet, niin sekin kuuluu tähän päivittäisen kahviladuuni työskentelyyn, että monta kertaa päivässä pyyhitään pöydät ja desinfoidaan paikat, mistä ihmiset ottaa kiinni useimmiten. Ja kello on tällä hetkellä vähän yli 5 ja täällä on tällainen hyvänne paakeli, jota on yksi jäljellä. Voitais vastailla muutaman kysymykseen, mitä on tullut YouTube-videon kommentteihin. Missä on Storytime rakkaustarinasta? Oletteko ikinä julkaisseet sitä? Me julkaistiin se, mutta se oli siellä varmaan vuoden julkisena, mutta me poistettiin se, koska jotenkin, en mä tiedä, jotenkin se oli vähän cringe. Ehkä voitais joskus tehdä uudestaan se. Me oltiin jotenkin niin kiusallisia siinä videossa, me oltiin jotenkin, en mä tiedä, mä aina välillä käyn meidän vanha videot läpi ja mä poistin. Mä kerran poistin 20 jotain vanhaa videoa, mutta ehkä niitä ei pitäisi vaan poistaa, antaa vaan olla. Mutta jotenkin aina itse katsoo, tiedätkö, vanhoja juttuja, vaikka kuvia itsestä, jossa Instagramissa, niin mä saatan vaan poistella.
ja samaa videoissa. Esimerkiksi jos mä katson jotain meidän todella vanhoja videoita, missä meillä on jotain meidän lapsia vähän enemmän, niin mä saatan poistaa ne sen takia, koska mä en ehkä tänä päivänä halua niin paljon enää näyttää lapsia, mitä me näytettiin ennen. Tai Rytan kanssa ei haluta enää näyttää. Rakastan niin paljon katsoa näitä kahvila-vlogia, joita ehkä ehdottomasti lisää. Kiitos todella paljon. Meillä on muuten täällä 24. päivä, eli juhannuksena, niin tulee Sveitsistä kokkea. Ja sitten meillä on 8 aikaa illalla kokko, jos sen saa polttaa. Tervetuloa, ja meillä on koko loppukesän kaikkea muutenkin actionia täällä. Tervetuloa käymään. Milloin vain. Me ollaan täällä paikalla joka päivä ja me ollaan 10-8 joka päivä auki. Luostaritie 78 Heinävesi on osoite. Tuoreita leivonnaisia joka päivä. Makkaraperunat löytyy, jos haluaa vähän syödä. Baakeet löytyy, sämpylät löytyy, jos haluaa vähän suolasta. Teille sopisi, kun työvaatteet kaikilla olisi samanlaiset. Esimerkiksi Jaakobilla kollega, jolla hengailee vapaa-ajalla samalla tekee ruokaa. Toki puhtaat vaatteet varmasti olikin, mutta työajalla eri vaatteet voisi olla jees. Mä oon kyllä samaa mieltä, että pitäisi olla omat työvaatteet ja tälleen, mutta jotenkin, jos mulla on ollut työvaatteet, niin jotenkin mä en jotenkin, se on jotenkin ärsyttävää. Mä en pysty niinku olla itteni niissä työvaatteissa. Mutta mä oon miettinyt sitä, että nyt mä otan semmoset tietyt vaatteet omasta uudet. Tai jotkut tällaiset, joita mä käytän vaan töissä. Hyvä kommentti. Saako te laittaa IG:ssä viestiä? Saa laittaa ja käykää seuraamassa meitä Instagramissa Jaakob Ryssänen ja Rita B. Löytyykö mökeistä joskus tyynyn tai patin alta käytettyjä kumeja? No ei ole kyllä ikinä löytynyt, eikä ole mitään muutakaan epämääräistä ikinä löytynyt mökeistä. Meillä on ollut tosi siistejä mökkiläisiä. Joo, ei ole siis löytynyt ikinä mitään epämääräistä. Miten on mennyt kahvilassa? Viikonloppu oli todella kiireinen. Täällä oli kahvila ihan täynnä porukka. Kaikki pöydät oli täynnä ja porukkaa tuli lisää. Se oli ihan sikasiisti. Me oltiin niin innoissa, että tuli porukkaa paljon. Mutta nyt on tää päivä ilta ollut esimerkiksi hiljainen. Eilinen päivä oli tosi kiireinen taas. Ja siis yleisesti ottaen voisin summata, että todella hyvin mennyt niin kuin kokonaisuudessaan. Et joka päivä ollut parempi kuin viime vuosi sitten tai saman tyyppinen päivä myynnillisesti. Heinäkuun kun alkaa, niin meillä vähän jännittää, että tuleeko tänne porukkaa, miten paljon ja miten tulee kaikki menemään sitten, kun heinäkuu starttaa, koska ihmisillä alkaa lomat. Te elätte meidän kanssa tässä jännityksessä mukana varmasti.